No niin, US-Eaglesta morjesta taas. Ajattelin tämän viikon kuulumisessa kertoa meille muutamasta uutuudesta. No, eräliivejä olisi taas. Ei varsinaisesti uutuus, mutta valmistaja vaihtui Brandittiin. Mutta tuttu taskumalli, niitä on paljon. Jos on paljon kilkettä, tähän mahtuu. Nyt niitä on taas saatavilla. Ei muuta kuin verkkokauppaan tai myymälään. Toisena uutuutena meillä tuli uutta mallia Assault Packia, näitä brandittilaisia. Tässä on nyt tätä paljon pyydettyä velcroa tuossa etutaskussa. Saa niitä omia moraalimerkkejä sinne niin kuin tähän malliin. Laitetaan tuohon Suomen lippu kivasti paikalleen. Näitä on kahta kokoa, 3 eri väriä. Musta, vihreä, kojootti. Tää on nyt se iso vihreä. Tää on 35-litrainen, pienempi on 25-litrainen. Miten tämä eroaa sitten varsinaisista noista aiemmista Assault Packeista? Niin tässä on vain yksi iso päätasku. Et sen sijaan, että niitä olisi 2, niin tässä on vain 1. Et jos tarvitsee etenkin paljon vaatteita kuljettaa kerralla, niin tämä voi olla parempi vaihtoehto kuin perinteinen Assault Pack. Mutta se on jokaisen oma makuasia. Te saatte tehdä ihan itse omat päätöksenne sen mukaan. Tulkaa kattoon, kattokaa verkkokaupasta, mikä teille parhaiten sopii. Mutta näitä oli nyt saatavilla. Ei muuta kuin näkemisiin.